Tämä on kattila. Se on elänyt pitkän ja herkullisen elämän. Se on loihtinut kielen mennessään vievää kalakeittoa, taikonut juureksista silkkaa samettia. Mutta olihan sitä muutakin, varsinkin se eräs kermakastike, joka paloi pahasti pohjaan. Ja niinhän siinä lopulta kävi, että kattila unohdettiin sinne kellarikaapin perukoille. Kunnes se sai uuden mahdollisuuden. Kattila vietiin helmikuun kierrätyskampanjan aikana yhteen Hackmanin 500 kierrätyspisteestä, josta sen matka jatkui Sorsakosken tehtaalle. Ja sieltä eteenpäin, muiden vanhojen patojen, kattiloiden ja aterimien joukossa tullakseen taas uuden veroiseksi teräkseksi ja alumiiniksi. Ja niistä kaikista syntyi jotain uutta, energiaa reilusti säästäen. Tähän mennessä kierrätetystä yli 500 000 kilosta keitto- ja paistoastioita voisi valmistaa esimerkiksi yli 8 miljoonaa kareelia ruokalusikkaa tai vaikkapa 1 300 000 litran teräskattilaa. Tarinamme kattilasta muuten tuli Sorsakosken tehtaalla uusi ja upea Classic-kattila. Seuraavassa elämässä se haluaisi olla vaikka lumilapio tai tarkemmin ajateltuna boostervene. Muista Hackmanin kierrätyskampanja helmikuussa.